oot ja olisikohan tuolla luula ja suunnilleen siinä. Semmonen paikka on tällä lääniä kurvoin. Ei tarvitse varoa, että tökkää jalkatappi kanto. Nyt ollaan täällä Ajoksen satamassa ja läksin jäänmurta ja Sampoa katselemaan, mutta sepä onkin turistilastissa tuolla jäissä ryskämässä. Ja tuossa ne pitäis olla, mutta ei joku tyhjä laituri. Ja todisteeksi on siellä muutama turistipussi. Se on käynyt sinne ukot ja akat viemässä tuonne Ulapalla. Ja siellähän niillä on muun muassa semmonen ohjelman numero, että ne laittaa pelastuspuvut täällä ja hyppäävät avantoon kellumaan. Ja on hauskaa. Sen verran tuossa sitä pilikkiukkoa jututin, että paljonko on jäätä tuolla, niin 40 senttiä on tässä Ajoksen edustalla ja sitten tuossa suojaisemmilla sisävesillä niin 60 senttiä on siellä jäätä. Että ihan hyvin kantaa vielä. Ja luntahan tuolla ei ole nimeksikään jäätä. Muutamasta sentistä 10 senttiä. Siellä alla kovaa ja tasainen jää. Hyvä on kyllä ajo.